rikos tuota yllätyksiä? No siis täytyy sanoa, että ei sinänsä, että näin kyllä se voi niinku pahimmillaan esittää, mutta parastaan se ei esittänyt. Niin parastaan ei esittänyt. Mutta, mutta tunnistan koiran kaikesta, mitä se tuossa teki. Joo. No niin, tuolta tämän kaavakkeen häntä päästä, jos lähdetään käymään läpi, niin siellä on nämä laukaushommat. Se ruksikohdassa laukausaltis. Joo. Se voimistuu joka laukauksella sen läähätys, paniikki. Ja sitten vielä kun kävelit pois tästä, niin katsoin tuonne mäen päälle, niin sillä ei ollut tosiaan, sillä oli vieläkin joo, sellainen. Kyllä. Ja se tuossa, en muista minkä laukausten toisen kolmannen laukauksen välillä, se meni tuo kielikin aivan semmoksi tötteröksi, ja sieltä tuli vaahtoa suusta jo, että se siellä kävi niin kierroksilla. Se on miinusmerkkinen tämä laukausaltis. Kyllä. Ja no sitten tuo luoksepäästävyys, no sillähän on vähän tuommoista, se ei tykkää vieraasta, mutta se on nyt täällä kohtaan 2B, plus 2B, hyvän tahtoimen hieman pidättyä. Eli se ei niin kuin pure vielä, vaikka sitä vieras nykkiikin, mutta jos sillä olisi vähän enempi rohkeutta, niin kyllä se saattaisi näin saattaa. Se on, sillä oli semmoinen ilme päällä. Joo. Ja en ole sitä pakottanut. Joo. Sitten. No. Sitten kovuuspehmeys, kuinka se muistaa tämän radan epämiellyttäviä asioita. Kyllä se ne muistaa. Haalari on erikoiskoe. Vaikka tuolla jo kävit aika kaukana, sitten palataan siihen, niin se niin kuin sinut työntää eturintamaa, että me äiti sinä tehtyä sen kanssa tuttavat, että minä olen sinun selän takana. Ja hyvin vaivihkaa kävi sitten varovasti nuuskasemassa. Se niin voimakkaasti muistaa, mutta kävelee itse paikalle, samaten tynnyrille. Että plus yksi hieman pehmeä, ei sen enempää. Sitten tuo temperamentti, kun sillä ei ole paineita, eikä ole vielä sitä, että se tulee vähän semmoinen sähköjänismäinen, se sinkoilee sinne tänne, mutta kun se on ominaan, niin se on kohtuullisen vilkas. Eli se on semmoinen vähän virkamiesmäinen, että mitä pakko pitää tehdä, niin sen teen, enkä mitään muuta. Sitten tuo toimintakyky, koiran rohkeus ja erikoiskokkeet on tuo kelekka ja pimiähuone. Sen se selvitti oikeastaan tuon kelekan aika mallikkaasti sillä lailla, että se otti vastaan sen, se vähän taisteli siinä sen kanssa ja sitten otti kontaktin siihen aika hyvin. Ja samaten pimiähuone, ei paljon apuja. Plus yksi kohtuullinen on sen koiran rohkeus. Terävyys, kun se oli yksin tuolla seinässä kiinni ja ihminen tulee sitä kohti ja käyttäytyy uhkaavasti, niin se, se on plus yksi pieni. Joo. Mutta mikä tärkeintä, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Mä tarkoituksella vähän vein sitä pitkälle, tein koiralle helpommaksi minun tutustua, ettei sille vaan jää mitään jälkikäyntiä. Niin ei ollut mitään. Se on rehellinen sitten ja se oli jopa heilutti vähän häntää, kerkesi heilauttaa sinne, että hyvä kun tulit. ei ollut pahoja. Puolustushalu, kun pienintä mahdollista laumaa vastaan tuosta hyökättiin, se osoitti sen, että pieni halu on, mutta sitten siirtyy takajoukkoihin ja äiti eturintamaan ja hoija sinä tämä ja minä en tähän osallistu. Mutta sen osoitti, että pieni halu on. Ja plus yksi on se merkin tähän. Taisteluhalu, lihaksistojen, hampaiden, leukojen, kaiken käyttö. Se ei lähtenyt tuossa kapulaleikkiin oikein, eikä lähti leikkiin. Tuolle kelekalle se esitti niin kuin ropallaan ja sitä se vähän haastoi siinä kamppailuun. Ja sieltä se sai sen plus yksi pieni. Joo. Sillä ei riitä sen enempää se. Plus yksi pieni vai? Kun se taisteluhalu on miinus yksi pieni. Joo. Niin, se on niin kuin miinuksella. Sitten hermorakenne, niin se tämä radan tämmöiset jännitys piikit ja sitten se käy niinku huipussaan, jännitys putoaa vähän helpommaksi, sitten taas menee. Se kertaantui sillä nyt koko ajan ja sitten oli tuo ampuminen tuossa viimeksi, mutta se, sitä vähän vaivaa tuo hermostuneisuus, eli vähän hermostunut miinus yksi. Eli se on semmoinen, en tiedä mitä tekee, niin se söhölää vähän sitten. Ja näin ollen se meni miinukselle kans. Ja miinuksia on 45 pistettä ja 85 plussalla ja loppupisteet 40 ja se on hylätty. Ja, eli sulla on puolen vuoden jälkeen mahdollisuus uusintaan. Ei varmaan vielä ihan. Ei varmaan kannata ainakaan vuoden eikä kahdenkaan päästä. Kyllä.
antaa kyllä paljon hyviä kokemuksia ja kyllä ääniä ja semmoisia, koska se niihin reaktii. Mutta sinuun se luottaa paljon ja se on niinku, niin kuin sanoitkin tuossa jossain vaiheessa kysyissä, niin sanoit, että se on yhden ihmisen koira ja varmasti on näin. Kyllä. Olo ei ole mitään mukava vielä. Ei ole, se on niin kuin, että lähdetään tuonne päin. Niin, kyllä. Ei enää uudestaan. Ei hätää, ei mennä uudestaan. Taitaa vaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Hyvä. Hyvä.